ei täysin loppuun kolluttu aihe, tapaus, Timo Vornanen. No, jauhetaan vielä vähän, Me lisää. vähän lisää. vähän lisää. No, hänen kautta siis rupesin vaan miettimään sitä, että kun siellä on nyt ihan siivoja ja myöden huolestuttu tästä metsästysaseiden määrästä siellä huoneissa. Eduskunnassa. Joo, koska, niin, niin kyllä Joo, täs Koska täs kansan, <laughs> jo, jo. kansanedustajat Joo. käyvät paljon, tai harrastavat metsästystä. Joo. Mutta se, että onko se nyt se metsästyskulttuuri siirtynyt sitten sieltä metsistä sinne kaduille ja yökerhoihin? No siltähän toi nyt vähän vaikuttaisi. Niin, ja sitten ehkä vaikuttaa jopa siltä, että kysymyksessä ei ole niinkään tämmöinen manhunt. Man Vaan man, womenhunt. <laughs> niin, kyllä, kyllä, Ehkä jollain tietyllä kulmalla vielä. Niin, kyllähän tässä ainakin mulla tulee mieleen, niin kuin, että, että, niin kuin, että tästä voisi tehdä avaraluontojakson. <laughs> että ainakin mitä mä nyt luin, niin tavallaan että tässä on ollut niin kuin kaksi alfa-urosta tunkiolla ja kaksi nuorta, niin kuin lisääntymisjässä olevaa nuorta naista ja sitten on ollut tämmöinen kilpa kosinta menossa. En mä tiedä, oliko tässä nyt jopa, se tarina ei kerro vissiin sitä vielä, että, että miten niin kuin, että onko nämä ollut toisistaan tietämättömiä, Vornanen ja tämä toinen kaveri. Eli siis eikö se ollut mennyt niin, että nuoreille, mihin oli tarjottu drinkkiä, ja ilmeisesti oli sitten kaksi kaveria, jotka tarjosivat näitä drinkkejä. Sitten... Ensimmäisen silmä vältti, niin toinen sitten aina niin, paikalle. Niin, en tiedä, niin. oliko sinä huomannut tilannetta, oli vähän pedattu, että nyt on hyvä ja paikka myös iskee. Mietin just, että, että mikä se voisi olla se David Attenborough selostus tässä. Other <laughs> alpha, alpha male is, he does not notice the other one, joku niin tämmöinen näin niin juttu. <laughs> mutta siis sehän tulee mieleen, mutta ja, eikö sen, tavallaan, oliko tämä jopa niin, että, <laughs> että sitten nämä, tota, nämä niin kuin, tota, valio yksilöt, ketä tässä niin kuin soidin menoin tavallaan yritettiin saada mukaan, niin he poistuvat McDonaldsiin ei. Tilaisaa, kun sitten äijät jäi selvittelemään hommaa. Se on ollut varmaan niin uuvuttava se soidin menen on seuraaminen, että on ollut pakko päästä välistä tankkaamaan. Se, voi ole, sit, niin kuin se, tuli mieleen vaan, että, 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 tässä on siis samalla tavalla käynyt niin, että se Vornanen ei ole päässyt hommiin, mutta kuitenkin tavallaan tuli ennenaikainen laukeaminen, <laughs> Mut se tuli niin Päällä tavalla. Totta. Ja, Too soon. Ja tai en mä tiedä. Suka no, kerti, niin, et, no, mutta, niin, muotoja, niin. Muotoja nyt nauratti. Ja kyllähän se nyt saattaa harmittaa, että jos et sä muuten pääse laukomaan, niin sit pitää ampua niin Vonkanen. Niin. Vonkanen ei pääse. Joo, no en tiedä. Mutta sitten semmoinen, niin että onko tämä, että kyllä on vähän jotenkin naurattu. Tai siis niin, kyllä mä tii, että suomalaisilla on vissiin aika kova luotto poliisiin, eikö so? mm. Miks? Tai ainakin osalla Miks? suomalaisista. Miksi on kova no, luotto poliisiin? No mä oon ehkä samalla puolella tuossa mm. sun kanssa, että mulla niin. ei ole hirveästi... Josta mä törmäsin jossakin, että se oli ehkä joku muutamia vuosia vanha tutkimus, että yli 70 prosenttia suomalaisista pitää niin poliisia luotettavana. Musta se on vähän huolestuttavan korkea luku, ihan suoraan Siis mulle ei mitään niin kuin tavallaan sano nyt, että mm. poliisi teke, tekee sitä tätä tota väärin, mutta niin kuin ylipäätänsä, että yli 70 prosenttia ihmisistä ajattelee lähtökohtaisesti, että poliisi on ystävä. Niin, niin, kyllä. Tota, ihan samanlaisia ihmisiä siellä on. Että nyt tämä Vornanen on ihan hyvä esimerkki. Hän on myös kansanedustaja ja sille, että vaikuttaa aika uunolta. Mutta se oli jännä, että hän ei sitten kumpaakaan näistä ammateista suostunut sanomaan siellä baarissa näille neitokaisille, että häntä tuomittaisi. Ei me nyt edes poliisikärki edellä. Niin, no en mä tiedä. Vetois, kumpi sun vetois enemmän, kansanedustaja vai, vai poliisi? No kyllä, mulla molemmat olisi ehkä vähän semmoisia niin tunnelman pudottajia. Valitettavasti no, niin. mä kuulun siihen ryhmään, että poliisi ei... ei, ei. Ei, syytä. ei. Uniformut ei syytä. Ja toisaalta niin Vornanen ei varmaan nyt sit ollut, siis, tai siis ei tietenkään ollut uniformussa, koska se on virkavapaalla nyt tämän eduskunta jobin takia muutenkin. Mutta, mm. mutta eikö sekin ole joku juttu teidän naisille, että tämmöiset virkapuvut, siis, siis tämmöiset tummaiset pilkkihaalarit kiihottaa <laughs> naisia. Hyvin puettu tämmöiset niin kuin, joo, työ, no, niin, niin, työhaalarit. joo. Ja... iso tota, laukku tässä näin, niin siinä on sitten se paukkupyssy kanssa. Vitsi, sä riisot kyllä nyt kaiken tämmöisen niinku eroottisuuden siitä, uhuh. siitä pois. Paskalakkeja. Mutta sitten taas niinku, nyt kun mennään näihin työvaatteisiin, niin onko tämä sitten joku naisten juttu? Mun mielestä sitten taas mies, joka on siis vaikka joku raksaäijä, mm. on niin kuin duunarivaatteet päällä. Mm. Mun mielestä siinä on jotain. Joo, joo. Siinä hei. on jotain niin sellaista säväyttävää. En mä tuomitse. En mä Et se on niin kuin mies, joka osaa tehdä käsillään. Okay. Osaa käyttää käsiään. <laughs> joo. No niin, no, mutta eikö, eikö se tavallaan, eikö että kun sä hankit sen miehen, niin sitten sun ei tarvitse käyttää käsiä? Niin, mutta mä just nimenomaan sanoin, että kun se mies on, si siinä on mies, joka osaa käyttää käsiään. Niin. niin kun silloin ne raksavat, se niinku tavallaan viittaa siihen. Okei. Okay. Menikö sulla nyt kaikki ihan Ei, ei mennyt, ei, ei, mennyt, tota, ei. Maalitella ei kostunut niin <laughs> Joo, mutta tota, en tiedä sitten, että, että mietin nyt vaan, että kun itse olisi tuommoinen 19-vuotias – Mä oon, mä oon silloin kyllä ollut aika niin pyhäkoulutyttö, mutta mä oon mm. kuullut näitä juttuja, mm. että ilmeisesti silleen voi päästä tuolla parissa aika edullisestikin, että kun osaa tavallaan iskeä oikeaan kultasuoneen ja sitten saa vähän sitä miehiä tarjoamaan sulle drinksuja. Mm. Niin, eli löytää ne, ne pubin beettamiehet ja antaa niiden ymmärtää, että ne no on alfamiehiä. Niin, Tämä on yksinkertaisesti. joo, niinpä, että siellä on niin psykologia takana, Joku kun tämän. osaa vaan käyttää sitä. Mutta sitähän me nyt ei tiedetä, mikä, mikä näiden nuorien naisten... Tota, motiivi tässä on ollut, mutta että jos nyt rohkeasti oletetaan, niin voisi olla niin kuin jotakin tämmöistä, että ilman drinks on kyllä kelvannut. Eikä siinä mitään, en mä tuomitse sitä ollenkaan. Niin, tai siis sanotaanko, niin kuin, että se on niin kuin mahdollista, tiedä. että se on mahdollista, että joku voisi tehdä niin, että sen voisi tehdä ihan tarkoituksenmukaisesti että ensin tulee yksi setä siihen tarjolle vähän ja sitten kun sen silmä välttää ja hän lähtee sinne niin kuin kavereiden kanssa heittää läpyskään, niin sitten toinen purehtii paikalle ja sitten juomavirta jatkuu, niin kyllä. voihan se olla tämmöistä, Toh joo, Oot joo, ja sitten kuista... tavallaan onhan toi niinku järkevää tavallaan, että voi hajautettu riski tavallaan, että, että on niinku useampi ö, tota, ja niin tavallaan se virta on tasasta. Koko niin, Millaista se, että ei laiteta niinku kaikkia munia yhteen koriin? Eikö siis? Hajautettu riski, niin. hajautettu riski. Joo, nimenomaan. Tämä ei ole mitään riskiä, mutta siis strateginen muu tavalla niin. tavallaan kyllä jos tämä nyt on mennyt näin, mutta, mutta kuitenkin, ja jotenkin, mutta se on musta jotenkin vitsikästä, että, että nämä mimmit on mennyt McDonald'siin, Happy Mealia syömään, ja sitten nämä miehet on jäänyt keskenään sille jotain sinne selvittelee, Miet Et, tavallaan, niin kuin, että tavallaan ne lähti jo, ne lähti. Mutta mut voiko tämä sitten olla sitä, kun tässä on ollut tämmöinen valtava niin äh, maskuliinisuuden riisumisen aika nyt, ja, ja miehiä on hirveästi kuohittu ja, ja ja varsinkin tämmöisiä keski-ikäisiä valkoisia, niin kuin heteromiehiä, jos he syö vielä lihaa, Niin. Niin joo. Ota se nippu sinne pois. Niin. Mä en ole sitä laittanut nyt joo. kyllä. Niin, tota, niin onko tässä ollut myös tämmöinen, että niin, niin kuin miehisyyden rippe, niin ne jotenkin nyt sieltä ja painitaan siellä. Sä kyllä vähän ikävästi viittasit tunkiolla, että se nyt voi olla ihan laatupaikka kuitenkin joku. Niin emme siis on kukkona tunkiolla ja <laughs> kukko is a cock in English ja metaforia, metaforin kautta, kyllä. mutta niin en tiedä. Mikä sun kysymys oli? Että, niin se, että onko se ollut sitten tämmöistä miehisyyden rippeiden niin kuin On varmasti sieltä, ollut, jo. Että vähän otettu mittaa. Mut, ja... Niin, mutta en mä usko, että, et, en mä usko, että siellä on kumpikaan miehistä niin kuin ajatella, että kerää mitään miehisyyden rippeitä, vaan kyllä siinä on oltu niin kuin ihan todella alfa 1.0 niin kuin tunnetiloissa varmaan. Niin. niin kuin tuntuu siltä. Ja sitten niin kuin jotenkin, no joo, palataan ehkä siihen vuorona se vielä, että, että nythän on kuitenkin käynyt ilmi se, että, että hänellä on siis niin kuin maine tavallaan, että hän on niin kuin hankala asiakas, tai että portsarit ei kovin mielellään ota häntä kotipitäjässä, oliko se Joensuussa, niin tota, tai tiedetään, että, että tästä kannattaa seurailla, mitä tapahtuu. Kyllä. Että, ja, tota, on toi. Siellä on, et, on ehkä vähän supistukko nähty, että timppa tulee vähän viitteellä. Niin <laughs> tuota. Se timppa saunaa, mutta tämä timppa ei sauna tai eri. Timppa ampuu. <laughs> niin, niin, niin. Onkohan siellä sitten supistu vähän keskenään, no niin, että nyt, mm. nyt herra tulee taas, että pitää vähän pitää luotiliivit päällä. Niin, no ehkä, niin. Niin, tämän jälkeen ainakin. Mutta tota, eikö se ollut nyt, onko se päätetty tai varmaan ehkä päätetty, tai hän joutuu sitten perussuomalaisten Joo, hänet on erotettu ryhmästä, jo, kyllä. Hän ampuu sitten omasta ryhmästä jatkossa. <laughs> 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 joo, siis kansanedustajavirasta hän häntä ei voi erottaa ennen kuin tulee laivoimainen päätös, joo, että jo. siinä on niin kuin rikos tapahtunut. Joo. Mutta, tota, mutta että hän on nyt, jää siis kansanedustajaksi, mutta hän, hän on ilmoittanut, että hän perustaa oman eduskuntaryhmän. Okei. Okay. Joo, mutta sitten jotenkin ollaan vielä miettiä siitä, että en tiedä sitten, mikä, mikä sen niin kuin nimi voisi olla. Niin se eduskunta. Niin. Niin, eikö ano, Anolla tuli se valta kuuluu Kremlille tai kansalle. <tuh> Joo, VKK. Mutta mikä voisi olla Vornasen. Mm. En tiedä, idiootit. <tuh> no se olisi ainakin lyhyt ja ytimekäs. <tuh> se on <oli> Yhden... <tuh> ehkä vähän, vähän liian lyhyt ja ytimekäs, mutta, mutta tota, en tiedä. Yhden miehen ryhmä. Niin, ennenaikaiset laukeajat. <tuh> Olisiko semmoinen? Joo, ja sitten mä oon niinku miettinyt sitä, että, että pitäisikö tota, sinne eduskuntaan niin ottaa esimerkiksi nämä kaksintaistelut nyt jotenkin käyttöön. Että joo. jos siellä on enemmänkin niitä aseita, niin miksei niitä poliittisia kiistoja voisi sitten selvittää jotenkin kaksintaistelujen niin, niin, et, kautta. Et, mutta eikö sä sanonutkin, että, et, että, se olisi, että aseet saisi viedä sinne, joo, niitä siis, ei saisi tuoda ulos? Joo, siis musta olisi tosi hyvä, että, että, että olisi kaksi sisäänkäyntiä. Mä en tiedä, miten se käytännössä joo. nyt toimii, että mennäänkö ja tullaanko sieltä samoista ovista. Mutta olisi niin, että sinne saa mennä niinku ilman mitään turvatarkastuksia, siis nämä kansanedustajat Joo. jostain yhdestä ovesta. Mutta sitten kun tullaan ulos, niin sitten, tota, sitten olisi nämä portit, että ei lähde asian kanssa sieltä pois. Niin musta siihen voisi tulla ihan uudenlaista mielenkiintoista kulmaa niin kuin tähän poliittiseen keskusteluun ja <coughs> näiden niin kiistoja, että mieti joku kyselytunnit ja tämmöiset näin, mitä siellä nyt on. Niin, siihen voisi tulla erilaista mielenkiintoa. Mä mediahuomio että media saataisiin enemmän no, ja, ja, siis varmasti yleisö kiinnostus. Mm -hmm. että En mä tiedä, kuinka paljon niitä telkkaristakaan porukka jaksaa mitään istuntoja seurata. Niin, en tiedä. Mutta jos siellä on se, <coughs> se niin kuin mahdollisuus, että siellä aletaan ammuskelemaan, niin kyllä mä veikkaan, että voi siirtyä prime time, prime time elmistoon. Joo. Sitten mietikään sitä, että, että, voisiko siinä olla sitten joku sellainen, että kun siellä äänestetään aina välillä että sitten siinä olisi joku semmoinen niin viiden minuutin joku liukuma-aika, että se voi vielä muuttua se jaa, ei, että niitä tyhjiä voi tulla sinne pari lisää yhtäkkiä. <tum> <tum>, tum, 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 tyhjää, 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 poissa, poissa, tulee pari lisää. Niin sitten se muuttuu se tulos. <tum> <Mitä>? Niin, <tum> Tämä oli siis, niin kuin tiedätkö, kun on jossakin vihdoilla, missä on se hybridi-tv, niin tavallaan tässä on vähän semmoinen hybridi-kyselytunti. Just an idea, timppa, ota korvan todellista vuorovaikutusta, Sellaista, kyllä, sellaista kyllä. aidosta siinä tapahtuvaa. Mitä veikkaat, pääseekö timppa toista, toista kertaa eduskuntaan? No mä veikkaan, että ei välttämättä pääse. Mun on pakko tuohon vielä sanoa, että jotenkin tulee mieleen ne ampumaan nää nämä, kun aina <coughs> niin että ammutaan, ja sitten <tos> siellä, <tos> siellä yhtäkkiä kuluu se klok -klo -klo ja sitten menee niitä läpi alas. Joo, mutta siis ei, no, Voisin kuvitella, että ei pääse. Ja sitten on se, mä jotenkin niin kuin mietin sitä, että miten se jatkat ton jälkeen siellä itse. Mm. Että et niin et se on sulle luottamustoimi annettu ja sulle ei voi siitä nyt fuduja antaa. Mm. Ja siihen ilmeisesti voi mennä niin vähintään vuosi, ehkä useampikin vuosi, Joo. että se tuomio kun Nyt on niin hirveät ruuhkat kaikissa oikeusistumissa. Niin se, että et, kyllä se jotenkin niin täytyy sille varovaisesti nostaa hattu siitä pokasta. Että mm. jos sä kävelet sinne ja istut siellä salissa ihan niin pokkana porukka katsoo toi se tyyppi, kuka niin ampui siellä kadulla. Ja... Niin. No ei, ei, ei mitä nyt on niitä jotain sen ulostuloja nähnyt, niin ei kyllä mitään niin, niin pahoittelevaa ole mun mielestä ollut, vai onko? Siis onhan pyytänyt ah, on anteeksi. Okay, Mutta on, on ollut anteeksi. myös sitä niin kuin, hirveän hyökkäävää, siis tavallaan, niin kuin, että, että joku Leena Meri oli sanonut jotain. Niin, mun ihan, niin kuin mun ihan ehkä kuuluukin sanoa jotain vähän tuomitsevaa, vaikka tapaus on kesken mutta jotenkin hirveän niinku aggressiivinen puolustautuminen, että, että on kummallista, että tällaista voidaan sanoa. Niin kuin, se on vähän mun mielestä, niinku, että mitäpä jos nyt sä oot Helsingin keskustassa, että mitäpä sä olisit vähän aikaa, vaikka hiljaa? Niin, sehän siinä, että hän sä nyt jälkeen voi olettaa, että joku tulee seisomaan sinne sun selän taakse ja jotenkin niinku, äh, puolustamaan sua, tai että seiso siellä, on niinku sun kanssa mm. samaa mieltä, mm -hmm. että mun mielestä kyllä se nyt pitää suoda. Totta kai se on ihan fakta, että kaikkien pitää irtisanoutua tosta. Totta kai. Niin, niin mielestä... ja mä veik veikkaan, että jos tämä tilanne olisi toinen, niin siellä olisi riahannut joku muu, mm -hmm. vaikka samasta eduskuntaryhmästä, tai niin, niin tota, niin. Ihan varmasti olisi käynyt, tai semmoista puolueesta, niin, kuin puolueista, niin ihan, mm. ihan varmasti olisi käynyt näin, että, että Vornanen olisi irtisanoutunut siitä. Niin, siis totta kai sitten sitten, se niin kuin samaan aikaan sä voit irtisanoutua siitä tapahtumasta ja siitä teosta, mutta samaan aikaan sä voit myös joko julkisesti tai yksityisesti olla myös sen ihmisen tukena. Sehän siis ei ole poissulkevia, mutta ollenkaan, että, että sen teo, sitä tekoa nyt ei vaan voi niin kuin kukaan täysjärkinen ihminen hyväksyä missä olosuhteissa. Niin, ja sehän on sinne huolestuttava piirre, että jos sä tekijänä oletat jonkunnäköistä hyväksyntää sille, niin kyllähän se sitten kertoo jo sun asenteesta sitä asiaa kohtaan. No, ei silloin, niin kun se, että mikä tahansa selitys sieltä tulee, niin ei, ei, ei kelpaa. Niin, nimenomaan. Ja sitten, e kun, nyt kun sitä on pöyhitty ja selitykseksi yhtäkkiä löytyy ainakin osittain niin tämmöinen vonkaaminen nuorilta naisilta, niin sittenhän siitä menee jo... Joo, enkä Vai... e e e nyt ole hurskastelemaan, mutta siis naimisissa oleva mies vielä hyvä niin kuin täsmentää, vaikka se nyt ei. ei, ehkä tässä ole se kaikista vakavin rikos, se aviori, mahdollinen aviorikos tai tekeillä ollut aviorikos. Et, mut, niin. niin. kyllä siinä niinku, no, aika äkkiä menee koko elämä pöntöstä alas. Jep, pidetään herrat herroina ja rengit renkeinä.